Jos yhtään mietitte, että miksi pitää vapaaehtoisesti ihmisellä tämmöiseen puskaan itsensä työntää, niin mä oon vakoilemassa metsän eläimiä. Kuului niin erikoinen linnunääni äsken, että minä ainakaan sitä tunnistanut. Näyttää kyllä kovin montaa lajia tunnista muutenkaan, mutta siksi toisekseen tuossa joku saukko tai vastaava pomppas uimaan vastarannalla hetki sitten, niin sitä tässä kyttään. Jäät on lähtenyt jo aika hyvänlaisesti. Ei saatana. Eikä säikytelkö, minä jatkan kyttäämistä. Nämä on nyt niitä paikkoja, missä ei kärsi ajatella kovin raskaita ajatuksia. Tuohon on muuten mahtanut osua salama. Aika nätti läpileikkaus. Täällä kohtalaisen harvinainen luontoilmiö, nimittäin samassa puun rungossa havaittavissa ryypätkääpä sekä herätkääpä. Mikäli lajitunnistukseni yllä häilyy epäilyksen varjo, voitte tietysti halutessanne tarkistaa asian netistä. Ja, no niin. Mistähän suunnasta minä muuten tulin? Ei vain edes näillä. Vinkiksi tähän loppuun vielä lisää hankalia paikkoja, mihin voi halutessaan änkeytyä. Koska, no perkule, miksi ei?